tehdään tänään tämmönen vähän syvempi huolto tämmöiselle isolle dörrille, joka on näköjään jo aika likainen ja käyttöä nähnyt. Ja tässä samalla on ideana testailla näitä tämmöisiä hienoja Lucin aineita. Eli täällä on erilaisia puhdistusaineita, sitten on öljyjä ja muutama erilainen rasva. Ja kun tämmöistä dörriä nyt lähdetään niin kuin purkamaan, niin ensimmäisenä kannattaa irrottaa tämmöinen helposti irtoava kampi tästä. Tänään me valittiin tämmöinen isokokoinen dörri tähän huollettavaksi, koska tää on ehkä näistä hyrräkelosta kaikkein helppohuoltoisin. Tässä ei ole läheskään niin monta osaa kuin tämmöisissä pienemmissä sämpylöissä, joten tämän huoltaminen on kohtalaisen helppo tehtävä ja onnistuu varmaan keneltä tahansa. Tästä irrotaan ensiksi tämä kammen mutterin paikallaan pitävä suojalevy. Ja mä olen käyttänyt tämmöisiä spraypullon korkkeja, mutta näiden osien säilyttämiseen voi käyttää ihan mitä vaan, vaikka tämmöisiä laatikostojakin, kunhan ne osat on jossain, että ne pysyy tallessa. Ja sitten tämä. Ja tähän kammen mutteriin yleensä käy tämmönen 10 millinen räikkälenkkiavain kaikkein näppärimmin, mutta tässä nyt voi käyttää melkein mitä vaan. Dörreissä on yleensä tämmönen C-prikka tässä kammen akselin päässä, joka pitää tämän kammen paikallaan. Tässä kyseisessä yksilössä se oli niin kulunut, että tämä lähti tästä ihan vaan vetämällä irti. Ja sitten täällä on yleensä tämmönen jousiprikka välissä. Ja näiden C-prikkojen irrottamisessa kannattaa olla aika varovainen. Nämä on herkästi hukkuvia osia. Mä olen itse käyttänyt tämmöistä mahdollisimman pientä talttameisseliä. Ja kun tämän C-prikan tästä irrottaa, niin pitää toisella sormella vastaan tai jopa kahdella sormella, niin silloin tämä ei lennä mihinkään. Eli tuonne tässä C-prikassa on tuommoisia pieniä välejä, mihin saa tämän ruuvarin työnnettyä. Ja sitten vaan näin kääntämällä tämä meisseliä, niin sen saa tällä tavalla siististi irti ja sinne turvaan. Ja sitten tästä lähtee tämä tähtipyörä ihan pyörittämällä. Ja tässä vaiheessa voi irrottaa tästä kelasta tämän oikeanpuoleisen posken. Tähän pitää panna vähän isompi talttameisseli, jota mulla nyt ei tässä ole. Nämä tämmöiset sormiruuvit, mitkä pitää tämän posken paikalla, niin tällä meisselillä kannattaa löysätä nämä ja sen jälkeen nämä saa huomattavasti helpommin tästä irti. Ja sitten dörrissä lähtee tämä poski sen jälkeen ihan vaan vetämällä ulos näin. Kuten näkyy, niin täällä on aika paljon kaikkea vanhaa öljyä ja rasvaa, mitkä pitää puhdistaa. Rätillä voi ottaa nämä suurimmat tästä alussa pois. Ja nyt meillä on tämän kammen osat yhdessä purkissa, niin otetaan tuosta seuraava purkki, niin pysyy nämä osat helposti myös järjestyksessä. Sitten irrotaan tästä toisesta poskasta tämä päällilevy tai kansi. Silloin tämän saa ihan nostamalla tästä irti näin. Ja tässä on vielä tämmöiset jousiprikat täällä. Sen lisäksi täällä on tämä IAR-laakerin kaulus. Ja nyt meillä on tämä dörrin oikea posken tämä yläosa siinä kunnossa, että tätä voi alkaa puhdistaa helposti. Täällä on kiinni vielä tuo IAR-laakeri, jonka kanssa kannattaa olla tosi varovainen. Joissakin keloissa sen saa helposti sieltä irti. Jotkut kelat vaativat sitten, että tähän laitetaan esimerkiksi joku hylsy ja sitten varovasti vasaralla naputetaan tai irti tästä näin. Mutta tässä tapauksessa me ei nyt lähdetä tätä irrottamaan tätä IAR täältä, vaan puhdistetaan tämä tämmöisenään. Eli tässä meillä on tämmöinen Lucin Speed Cleans aine,
joka on ilmeisesti tekstin perusteella ainakin osittain niin kuin vesipohjainen ja aika mielenkiintoisen oloinen tuote, niin kokeillaan tästä nyt, miten tällä saa puhdistettua tämän. Ahaa, tämä on tämmöinen, tämmöinen aika vaahtoava malli. Ja sitten otan tästä ihan hammasharjan ja tällä hammasharjalla putsaan nämä suurimmat liat tästä pois. Tuoksuu aika erikoiselta, mutta ei, tämä tuoksu ei ole mitenkään vahva eikä paha, että tämä on sikäli ihan mukava ja tuonne sisälle kanssa vähän noin. Tämä on tämmöinen, tässä on selkeästi tämmöinen rasvanpoisto-ominaisuus tässä aineessa. Ja sitten otetaan rätti tai liina ja mä itse olen monia puhdistusaineita käyttänyt tämmöiseen. Olen suosinut tuommoista CRC:n Quick Clean tai Power Clean Pro-ainetta. Ja sitten mä oon käyttänyt paljon tätä Ardentin Rail Cleania. Sen saatavuus on vähän heikko Suomessa. Mutta tää niin kun näyttäisi tekevän aika hyvää jälkeä tämä aine. Tämähän on nyt tietenkin tämä ulkokuoriosa, jolla ei juurikaan ole muuta kuin esteettistä merkitystä, mutta kyllä sekin on tärkeä. Tätä sisältä voi pyyhkiä. Siitähän tuli ihan siisti. Tämmöisen tähtipyörän putsaaminen on aika pitkälti myös esteettisyys kysymys, varsinkin näissä dörreissä, kun tässä ei edes ole mitään liikkuvia osia, mutta kyllähän nämä on hyvä puhdistaa samalla kuin kaikki muutkin Kelan osat. Ja sitten tämä Dörrin koneistopuoli, niin tämä on aika yksinkertainen. Tästä vaan puretaan nämä osat tänne kuppiin ja täällä on hyvin herkästi hukkuva tämmöinen yksi prikka. Pinionin jousi, niin se lähtee tästä ihan vaan nostamalla yleensä. Otetaan tuosta vaan apuvälineitä. Noin. Ja sitten täällä on tämä Dörrin pinionratas ja sitten tämä liipasin koneisto. Hyvin yksinkertainen tässä Dörrissä. Ja nyt meillä on tämä posken tämmöinen päätylevy, niin tämä on nyt helppo putsata, kun tässä ei ole mitään irtoavia osia enää. Tästä voi ottaa liinalla nämä suurimmat rasvat pois. Ja sitten laitetaan tämmöistä tätä Speed Cleans-ainetta tähän. Tähän päätylevyyn yleensä kertyy rasvaa noista rattaista ja sitten tuosta liipasinkoneistosta. Ja kun se rasva, kun se vanhenee, niin se kovettuu ja alkaa aiheuttaa turhaa kitkaa siellä koneiston sisällä. Ja sen takia tämä rasva on myös semmoinen, että se pitää tietyin väliajoin niin kuin uusia. Vähän niin kuin autossakin. Moottoriöljy, se vanhenee tietyn ajan kuluttua, kun se on käytössä paljon. Öljyissä ja rasvoissa on myös semmoinen ominaisuus, että ne myös puhdistaa. Eli ne kerää itseensä likaa, jolloin se on vaihdettava tietyn väliajan. Mä laitoin nyt yhden tämmöisen purkin sisällön tähän tämmöisen liinan päälle. Näissä kannattaa olla tarkkana, että näitä osia ei sekoita keskenään, kun ne järjestää tämmöisiin erilaisiin purkkeihin tai laatikoihin, niin silloin se Kelan kasaaminenkin on huomattavasti helpompaa, koska silloin tiedetään, että mikä osakokonaisuus on missäkin purkissa. Ja nyt mä laitoin nämä koneiston osat tähän rätin päälle, ja Dörreissä tästä lähtee tämä pääratas ihan vaan vetämällä tästä akselita irti. Dörreissä pääasiassa on useampia näitä jarrulevyjä, joista yksi on tämän päärattain ja tämän takasalvan rattaan välissä. Ja sitten tässä Dörrin päärattaassa on tämmöisiä jarrulevyjä täällä alla. Ne saa tämmöisellä ohuella meissillä lyönsä aika helposti irti. Noin. Ja sitten nämä kannattaa tähän levitellä tällä tavalla erikseen. Putsaus on sitten vähän helpompaa. Noin. Ja näiden rasvaisen osien putsaukseen on monia tapoja. Nyt tänään me tehdään tällä Lewisin aineella tämä, niin
mä laitoin tähän liinan päälle nämä, mutta toinen hyvä tapa on esimerkiksi upottaa nämä johonkin pesuaineeseen, Kelan puhdistusaineeseen. Tai sitten laittaa esimerkiksi johonkin metalliseen astiaan siksi aikaa ja sitten kaataa siihen päälle jotain ainetta, mutta nyt tänään me tehdään tällä tavalla. Tämä on mielenkiintoinen tämmöinen suihkautteluoperaatio tässä. Noniin. Ja sitten otetaan hammasharjalla. Hammasharja on tähän erinomainen työkalu tähän putsaukseen. Tästä nöörin puolesta mä otin pienen pätkän siimaa pois, joka näytti olevan tosi kulunut. Ja nyt tämä jäljelle jäänyt siima, niin tämän voi myös laittaa tämmöisellä sähkäriteipin palalla kiinni, niin se pysyy näppärästi siinä sitten. Ja sitten kun näitä laakereita puhdistetaan, niin näitä voi yrittää, jos haluaa, niin availla näitä laakereita, mutta se on yleensä niin iso työ ja joskus jopa täysin mahdotonta, että jos laakeri tuntuu siltä, että se vähän rahisee sormessa, niin yleensä helpompi keino on vaan tilata uudet laakerit, koska nämä laakerit eivät montaa euroa maksa. Ja laakereita voi puhdistaa tällä tavalla rätin päällä. Näin. Tai sitten laittamalla tähän laakeriin vähän tätä puhdistusainetta ja sitten hammasharjalla saa nämä suurimmat liat täältä helposti pois. Ja sitten näin rätin päällä puhdistaa sen yläpinnan. Ja sitten tämän laakerin voi öljyämistä varten asettaa tämmöiseen, mulla on tämmöinen hieno työkalu, mikä on tilattu Japanista. Tai sitten voi käyttää ruuvimeisseliä, jossa on sopivan kokoinen varsi. Tai sitten, jos on tämmöiset ohutkärkiset pihdit, tämän laakerin voi helposti asettaa tähän pihteihin. Ja sillä tavalla sitten pyöritellä ja öljytä tätä. Mä käytän tämmöistä mun omaa työkalua. Näitä laakerille tarkoitettuja öljyjä on useita erilaisia. Meillä on nyt tässä tämmöinen Hyperspeed, tämmönen vähän ohuempi öljy, ja sitten tämmönen Super Duty, hieman paksumpi. Tässä tapauksessa, kun on kyse tämmöisestä vähän järeämmästä uistelukelasta, niin kannattaa käyttää tätä Super Dutyä, koska tää kestää huomattavasti pidempään. Tämmönen Hyperspeed ohuempi on sitten herkemmille keloille,
jossa laakerissa oleva kitka pitää olla mahdollisimman pieni, niin silloin voi käyttää tämmöistä ohuempaa öljyä. Ja isoissa järeissä keloissa tämmöisestä ohuemmasta ei ole oikeastaan mitään hyötyä. Joten käytämme tästä tapauksessa tämmöistä paksumpaa. Ja tämä laakerin öljyäminen tapahtuu yksinkertaisesti vaan tiputtamaan tähän laakerin päälle muutaman tipan. Ja sitten laakeri voi käyttää toisinpäin. Ja tänne toiselle puolelle samalla tavalla muutama tippa näin. Ja sitten tämä voi tällä tavalla pyöritellä tässä ja samalla tunnustella, että miltä tämä laakeri tuntuu. Idea on se, että tämä on tämmöinen täysin pehmeä ja silkkinen. Siinä ei pitäisi tuntua minkäännäköistä rahinaa eikä tämmöistä niin kuin lähtökitkaa, kun tätä lähtee tällä tavalla pyörittelemään. Että se laakeri on toiminnaltaan mahdollisimman pehmeä. Tässä kyseisessä laakerissa niin tässä on aivan pieni semmoinen aavistuksen omainen rahina, jonka mä tunnen tällä tavalla sormien päässä, mutta se on niin pieni ja mitätön tämmöisessä isossa kelassa, että sillä ei ole oikeastaan mitään merkitystä, että mä hyväksyn nämä laakerit vielä jatkokäyttöön. Näin, tässä meillä on Dörin puola uudelleen kasattuna, eipä tässä montaa osaa ollutkaan. Sitten tämä toinen poski, niin tässä tämän Dörin tapauksessa, niin tämä on melko yksinkertainen rakenne. Tämä väliratas ei lähde täältä normaalisti edes irti ilman erikoistyökaluja. Tässä tapauksessa vaan tämmöinen puhdistus riittää. Tähänkin hammasharja on erinomainen työkalu. Tärkeää on saada nämä vanhat rasvat ja öljyt täältä pois. Täällä näkyy rattaiden välissä vielä tämmöistä vanhaa öljyä, niin tänne voi vähän reippaammin tätä ainetta suihkia. Ja sitten hammasharjalla saa nämä välit puhtaaksi. Eli nämä hammasrattaiden välikö täältä. Tässä vasemmassa poskessa on tämmöinen räikkämekanismi, niin tähän voi myös tähän jouseen laittaa pikkusen tätä öljyä. Tai tähän koko mekanismiin, niin se toimii sitten vähän sujuvammin. Ja tällä tavalla voi tänne pikkusen tänne väliinkin ehkä. Ihan vähän vaan öljyä noin. Se toimii sitten huomattavasti jouhevammin. Näissä dööreissähän on tehtaalta tullessa niin vähän rasvaa tässä myös tässä välirattaassa. Mä itse yleensä en laita näihin rasvaa, mutta niin tässä tapauksessa kun on kyseessä tämmöinen järeämmän luokan uistelukela, niin tähän voi laittaa ihan pikkusen tätä Super Duty-rasvaa myös. Ihan pieni tippa molempiin rattaisiin näin. Ja sitten kun se toinen muovirattas ottaa tähän kiinni, se rasva leviää sitten tasaisemmin tonne hammasrattaiden väleihin. Ja sitten meillä on muutama osa vielä jäljellä tästä kokonaisuudesta, niin otetaan tämä tärkeä ikiruuvi käsittelyyn. Ja tässä ikiruuvissa tai matoruuvissa on tärkeää, että nämä väliköt ovat täältä puhtaita. Tänne helposti kerääntyy vanhaa rasvaa, joka sitten saattaa kovettua ja häiritä tätä koko ikiruuvin tai siiman jakajan toimintaa. Tänne ikiruuviin kerääntyy helposti myös kalastaessa kaikkia epäpuhtauksia vedestä, roskia ynnä muuta, niin sen takia on tärkeää, että tämä on täysin puhdas.
tämänkin puhdistuksessa hammasharja on erinomainen väline, koska sillä pääsee noihin pieniin väleihin tuolta. Tässä voi myös, jos haluaa, niin voi käyttää paineilmaa, joka auttaa. Silloin on vaan tärkeää, että tässä ei ole mitään semmoisia irtoavia osia kiinni, koska sillä ne osat kyllä sitten irtoaa lopulta. Ja ne lentää yleensä aika pitkälle. Tämmöinen siimanohjain on semmoinen osa kelassa, joka on aika paljaana siellä alttina näille kaikille luonnon elementeille. Ja sitten tämä siimohjaimen kynsi, tässä on ihan sama juttu, että on tärkeää, että tämä kynsiosa on puhdas, että täällä ei ole mitään ylimääräisiä roskia, jotka sitten ajautuu tuonne ikiruuvin uriin. Tätä kynnen suojakupua ei sinänsä tarvitse mitenkään älyttömän tarkasti puhdistaa. Katsoo vaan, että tällä sisällä ei ole mitään isompaa roskaa. Ja tämä näyttää ihan siistiltä. Tänne harvoin edes kertyy mitään likaa tänne sisään juurikaan. Ja sitten varsinaiselle hifistelyosastolle menee nämä ruuvit. Et jos haluaa, niin näitä ruuvejakin voi puhdistaa. Noin ruuvijengat on semmosia kierteet, mihin saattaa kertyä jotain likaa, ja sitten se saattaa olla vähän vaikea tai epämukava kiinnittää se ruuvi siihen, mutta tää nyt on semmoista, ei tämmöisessä näin järeässä döydessä, niin sillä on juuri mitään merkitystä, että on enemmän sitten semmoista mun omaa sairautta tää ruuvien puhdistelu. No niin, nyt kun lähdetään tätä dööriä tässä kasailemaan ja voitelemaan, niin on erittäin hyvä idea tarkistaa räjäytyskuvasta, että miten nämä koneiston osat menivät kasaan. Tässä tapauksessa me vielä laitetaan tähän kelaan tämmöiset hiilikuitujarrulevyt. Tämmöinen dööri on yleensä onneksi aika helppo kasattava, mutta tässä laukaisukoneistossa on yleensä se semmoinen suurin haaste tässä kelassa. Ja tämän kelan nämä laukaisukoneistoon kuuluvat osat kannattaa rasvata, että ne sitten tässä päätylevyssä niin kuin liukuu paremmin. Ja käytetään nyt tämmöistä Lucin Super Duty -rasvaa. Ja tänne ihan tämmöinen ohut kerros vaan tänne pohjalle. Nämä osat, mitkä ottaa kiinni tuohon metalliin. Ja nyt kun tätä Dörin laukaisukoneistoa kasaillaan, niin tämä kela on semmoinen versio, missä on tämä tämmöinen niin sanottu roskahissi. Niin tämä osa tulee tämän edellisen päälle, ja sitten tähän laitetaan vielä tämä pinionin siirtäjä. Näin. Tässä vaiheessa voidaan rasvata tämä pinion ratas. Ja ideana on saada tämä rasva tuonne rattaiden väliin. Ja sitä voi esimerkiksi sormella tällä tavalla painella sitä rasvaa sinne. Sitä ei tarvitse niin älyttömästi olla siinä, mutta sen verran, että nämä rattaiden välit täyttyy niin sanotusti. Tämä asetetaan tähän näin.
ja siihen päälle tulee tämä pinionin jousiosa. Vai miksi tätä nyt voiskaan sitten sanoa? Noin, nyt se on siinä. Nyt kun tästä liipasemista painaa, niin se nostaa tämän pinion rattaan ylös. Ja näihin voi tipauttaa pienen tipan ohutta öljyä tänne väliin. Se vähän jouhevammin nousee sitten ylös siitä. Ja sitten tänne laitetaan tänne päärattaan akselin pohjimmaiseksi pannaan tämmönen ohut prikka. Siihen voi myös pistää vähän tuota paksumpaa öljyä. Pienen tipan. Täällä näköjään vähän nöyhtää tuosta liinasta jäänyt tuohonkin. Tässä vaiheessa voi laittaa tämän takasalvan rattaan ja tämän kammen akselin tänne. Noin, ja sinne päälle tulee tämä. Tämäkin on jarrulevy, joka on tämän rattaan ja tämän päärattaan välissä. Ja sen jälkeen voi rasvata tämän päärattaan. Ja tässä on sama idea kuin tuossa pinionissa, eli rasva pitää saada tuonne rattaarin sisälle. Ja sitten mä oon tällä tavalla sormella painanut sen rasvan sinne. Tärkeää on se, että sitä rasvaa ei mene tuonne, missä on noin jarrulevyt, vaan se pysyy näissä rattaissa. Tuo rasva. Sitten sen voi työntää tuonne paikalleen. Siinä nyt toi pinionratas ottaa vähän vastaan, että sen läpi. Noin. Näiden jarrulevyjen rasvaamisesta on monta mielipidettä. Mä itse teen niin, että mulla on tämmöiset sopivat rasvaiset sormet tässä nyt tästä touhusta, niin mä tällä tavalla vähän pyörittelen sormissa sitä, niin se on sillä selvä. Ja silloin siinä ei ole niin suurta lähtökitkaa kuin jos se olisi aivan kuiva, mutta se on kuitenkin sen verran kuiva, että se ei vähennä sitä jarruvoimaa. Ja tähän päälle tulee tämmönen prikka. Siihen päälle sitten seuraava jarrulevy. Ja siihen päälle tämmönen prikka, mikä ottaa kiinni tuohon päärattaaseen sitten. Ja siihen päähän vielä yksi levy ja sitten tämä varsinainen key washer, vai miksi tätä nyt voidaan sanoa, ja näin. Tää dööri on sen verran yksinkertainen, että nyt tää döörin koneesta on niinku kasassa. Siihen päälle tulee sitten tämä poski, mutta sitä ennen meidän pitää huoltaa tämä IAR-laakeri. Tässäkin on sitten monia mielipiteitä, että miten tämä pitää tehdä. Mä oon itse tehnyt niin, että mä laitan tuonne ensiksi pohjalle öljyä, semmoista vähän juoksevampaa öljyä, ja siihen päälle sitten mä oon laittanut rasvaa. Idea on se, että se rasva sitoo sen öljyn tuonne neulasien väliin, toimii ikään kuin tiivisteenä siinä sitten. Mä laitan nyt sitä speed break rasvaa sinne, anteeksi öljyä. Aika reilusti voi laittaa. Ja sitten siihen päälle laitetaan sitä rasvaa. Sitäkin voi aika reilusti sinne laittaa ja sitten ruuvarilla on hyvä tasoittaa se siihen päälle. Tää laittaa pikkusen lisää. Eli tämä IAR-laakeri tulee sanoista Instant Anti-Reverse. IR-laakerin idea on se, että se voi pyöriä vain yhteen suuntaan. Eli se estää sen, että kampi ei pyöri taaksepäin. Tämä IR-laakeri on kelassa semmoinen, joka saattaa ottaa siipeensä kylmemmällä kelillä, jos tämä ei ole öljytty ja voideltu hyvin, niin se saattaa jumittaa koko sen kelaan, niin sen takia on hyvä, että tämä olisi mahdollisimman tuoreessa öljyssä ja rasvassa. Tähän päälle tulee vielä tämä kaulus, joka ottaa sitten tuohon IR:ään ikään kuin kiinni. Ja sitten tähän päälle voidaan laittaa tämä toinen poski.
Ja koska tämä on tämä roskahissin malli, niin sitä pitää pikkusen tähdätä tuohon. Noin, ja sitten ruuvit päälle. Ja näitä ristipääruuveja on hyvä kiristää tämmöisellä talttameisselillä. Tässä ruuvissa on tämmöinen ura talttameisselille, koska näin pienessä ruuvessa ristipäällä ei saa tähän kovin paljon voimaa. Siinä on suuri riski, että nämä ruuvin kannat sitten rikkoutuu. Niin tämmöisellä talttameisselillä tämäkään ei kovin kovaa voimaa vaadi, mutta vähän voi kiristää näin. Kun tämä oikea poski on sitten laitettu tähän päälle, niin sitten on tärkeää testaa, että tämä koneisto toimii oikein. Eli laukasin siirtää tuon pinionrattaan ja sitten tästä kammenakselista kääntämällä se tulee takaisin ulos. Tähän tulee seuraavaksi sitten nämä tämmöiset jousiprikat ja nämä tulee niin päin, että tämä ensimmäinen tulee kuperapuoli alaspäin tähän akselille ja toinen tulee kuperapuoli sitten ylöspäin. Ennen kuin kiinnitetään tämä oikea poski runkoon, laitan tähän kiinni siimanohjaan ja sitten tämä vasen poski. Tässä varmaan kannattaa. No. Tässä tätä Dörin siimanohjainta kun kasaan, niin on tärkeää huomata, että tämä siimanohjaimen tämä yläosa menee tänne omaan uraansa. Ja sitten tätä voi tässä testailla, että kuinka jouhavasti liikkuu. Nyt kun on tämmöinen järeä Dörri, niin tässähän ei tarvisi tehdä tätä, mutta laitetaan nyt näin vuoksi. Niin tuohon pikkunen tippo öljyä tuohon ja tonne, niin se saattaa ehkä pikkusen herkemmin sitten liikkua tässä. Mutta hyvin vähän. Ja sitten tähän voi kiinnittää ton siimanohjaimen kynnen tuonne sisään. Näin ja siihen päälle tämä kynnen suojakupu. Ja nyt meillä on sitten toimiva siimanohjaaja. Tässä Dörrissä siimanohjaan on synkronoitu, eli kun puola vapautetaan ja heitetään, niin siimanohjaaja liikkuu edestakaisin. Niin tämmöisessä tapauksessa mä laittaisin tänne vähän öljyä, mutta en rasvaa, koska se lyhentää sitä heittopituutta sitten huomattavasti. Tää on uistelukela, sillä ei ole niin suurta merkitystä, mutta mä laitan tämmöistä pikkusen paksumpaa öljyä tänne sekaan. Noin. Jos siimanohjaan ei olisi synkronoitu, niin sitten sinne voisi laittaa rasvaa, koska se ei vaikuta sitten heittopituuteen millään tavalla. Rasvahan kestää tietenkin tämmöisessä vähän paremmin kuin öljy. Ja sitten me voidaan ottaa tämä toinen poski tästä, joka me vähän huolettiinkin jo. Laitetaan se kiinni tähän. Ja sitten ruuvit. Näissä Dörrien akselijarrun säätimissä on tämmöinen pieni muoviosa sisällä, mikä yleensä rikkoutuu aika helposti. Tässäkin tapauksessa se oli rikkoutunut tästä kelasta. Onneksi meillä oli varaosia tuossa pussissa. Niin tämä kasaamisjärjestys tehdään niin, että ensiksi työnnetään tämä akseli tuonne pinionrattaan läpi. Ja sen jälkeen asetetaan tämä muovinen klipsi tähän akselissa näkyvään uraan. Näin. Ja siihen päälle sitten ruuvataan tämä säätö
kupu. Noin, ja nyt se on lukinut sen akselin sinne sitten. Tähän Puolan rattaaseen voidaan myös pistää aavistusrasvaa. Ja vähän ehkä sormilla levitellä. Se leviää sinne sitten, kun se toinenkin ratas ottaa siihen kiinni, mihin me myös laitettiin rasvaa. Sitten laitetaan tähän vielä tuo kampi kiinni. Täällä meillä on nämä loput osat. Eli siihen tulee ensiksi tämä tähtipyörä. Tähän voi tähän akseliin, näihin kierteisiin, voi halutessaan laittaa pikkusen öljyä. Se ehkä vähän pehmeämmin pyörii sitten siinä. Sitten on semmoinen kikka, jos tätä ei saa tässä pyörimään, niin ottaa tämän kammen tähän, joka lukitsee sen paikalle ja sitten saa pyöritettyä tätä tähtipyörää helposti näin kiinni. Noin. Sinne väliin tulee tämmöinen jousiprikka. Ja sitten itse kampi päälle. Ja tähän näissä dörissä tulee vielä C-prikka tuohon akseliin kiinni, joka pitäisi lukita se kampi sinne. Mutta tässä kelassa se oli sen verran kulunut, että se tuli ihan vetämällä täältä ulos. Ja sitten tähän päälle laitetaan tämä kammen mutteri. Näiden muttereiden kanssa kannattaa olla aika tarkkana. Sen tuntee sormilla, kun se menee oikeille kierteille. Ja sitten tämmöinen 10-millinen räikkelenkiavain on tässä hyvin kätevä. Ja tätä ei tarvitse kovin kireellä laittaa. Ideana on se, että tämä levy tässä kammen päällä lukitsee tämän mutterin paikoilleen ja sitä voi tällä tavalla mallailla, että ottaako siinä levyssä oleva reikä samaan kohtaan, missä tämä reikä tässä kammessa on, niin sitä voi jopa tästäkin sitten vähän kiristellä suoraan näin. Tuohon päälle vielä ruuvi. Sitä voi vähän kiristää tuolla talttameisselilläkin. Ja näin meidän kela on sitten valmis. Ei muuta kuin kalastamaan.